Me ollaan menossa tuberistelle. Tässä on siis se läppä, ettei meille makseta tästä tuberistelystä niinku kaikille muille YouTubettajille, koska meillä on tarpeeksi kuuluisia. Mutta mun mutsi osti silti meille lipun, mikä on vähän tyhmää, koska se on niinku menis tubekoniin ilman, että se on kutsuttu sinne tubettajaksi, mitä ei vaan tehdä. Hei, miksi sä kuvaat mua? Miksi sä kuvaat mua? No ei, mikä se nyt se on? Se on S-market. Noni. Niin. Tu. Se on. Missä me ollaan? Me ollaan näin Toijalan rautatie asemalla. Ootko menossa kattoo mitä tubettajia? No ainakin Kryffiä. Arvaa ketä mä oon menossa kattoo. No. En yhtään vitun ketään, koska mä oon kiinnosta. No niin. Nyt mennään kakkoseen, niin kuin Marko voi sanois. Läppäät, kello on ihan vitusti. Mitä kello on? 5:05. Mä en oo syönyt vielä tänään. Mä kuolen. Anna review. Vitun hyvä kautta 5. Kumpi? Eiks ne oo kirjaimellisesti sama? Ei. Nää kaks. Miten nää? Toinen on pikkusen tummempi. Onks sillä mitään? Täysin eri. Haluatko olla IG-famous? En. Kommentoikaa vittu mikä hauki. Homo. Kun me ollaan Turussa, mä haluaisin sanoa terkkuja Paulin peliviljelijöille. Pauli Kutrisi ovat kultaiset. Tadaa! Näkyykö varmasti? No niin, me ollaan saavuttu tänne hyttiin. Vau, eskele, hullun kokonen. Mua vähän kuumottaa, kun tää naikkonen päätti, että se ei nuku omassa sängyssä, koska mä tänäkin aamuna heräsin siihen, että se työns mut alas sängyltä. Mutta ei se haittaa. About to be die. Ei me saadaan ruokaa. Täällä sitä mennään. Vittu täällä tuulee, voidaanko mennä sisälle? Täällä sitä mennään. Vittu. Lisa, mennäänkö jo? Ei. Alisa? Ei. Mä haluan suolapähkinöitä. Täällä sitä istutaan laivalla. Kello on jotain yöllä. Mutsi ja Santtu meni nukkumaan. Me voidaan häiritä niitä hytissä. Ja ei väsytä. Ja kaikki on kii. Siellä on Arttu Alissa, siellä on Arttu Parkkali! Arttu Parkkali! Kys. No siis, yes. Hei, tää toimii näin. Eikö sun pitäis tönästä mua vähän niinku tuolla kannella, niin sä voit sanoa, että yritin tappaa hurhuri. OMG, tähti OMG. Eläinkoe. Mitä se edes on? Tuntuu mälliltä. Oho, se meni kiinaks. Oho. Tulevaisuuden teknologia. Technology. Moi. Moi. Tässä maailman paskin XD ikinä. Oi, siellä lukee pissa. Nutella, nut and go. Tonne ei... Varon nyt, että tiverästä tulppaa sitä pohjasta irti. Mä yritän. Siellä on oikeasti kuuluisia YouTubettajia. Siellä ne oikeasti kuuluiset YouTubettajat menee bussilla.